Aamen. Nyt me rukoilemme tähän yhdessä ja pyydämme siunausta tähän Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, me kiitämme tästä armon päivästä ja kiitämme Jeesus kallis siitä, että me saamme tänä iltahetkenä olla tässä sinun pyhien kasvojesi edessä, Kristus kallis. Ja meillä on tänäkin iltana lupa tulla rohkeasti sinun kasvojesi eteen ja rukoilla sinua ja tietää sen, että sä kuulet meitä. Kiitos, että sä näet meidät jokaisen tänä iltana ja tiedät jokaisen sydämen kaipuun ja ne rukousaiheet. Jeesus, sinne kommenttikenttään oli jo tullut rukousaihe siskon puolesta. Pyydettiin rukousta. Me rukoillaan tänä iltana, että armahda ja auta ja ilmesty veresi voiman kautta. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinä tänä iltahetkenä ilmestyt ja näytät valtasuuruutesi ja voimesi meidän jokaisen elämän kohdalla. Kiitos väkevä mestari Jeesuksen nimessä, että me saamme oikein kokea, kun me ollaan tänä iltana sinun sanasi edessä, että sinun sanasi saa kohdata meidän elämäämme ja siinä on voima, joka tulee kaiken keskelle ja saa, Jumala kallis, meidän elämässämme aikaa sen, jonka sinä tahdot saada, Kristus kallis. Kiitos Jeesus, että sä ilmestyt tänä iltahetkenä, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Tänään jotakin Raamatun lupauksia ja Raamatun kohtia haluan lukea jokaisen meidän elämään siitä, että kuinka Jeesus on itse sanonut meille ja Raamatun monessa kohdassa me nähdään se, että vaikka meidän elämässämme on monta kertaa sellaisia elämäntilanteita, että me koetaan sitä, että me pelätään tulevaisuutta, pelätään huomista päivää, pelätään sitä, että kuinka me selviämme kaikista elämän eri tilanteissa. Mutta Raamattu tahtoo tuoda meille niin ihanalla tavalla tänäkin iltana sen, että kun me Kristuksen kanssa me ollaan ja jokainen ihminen, joka kokee omassa elämässään tänäkin iltana hetkenä pelkoja, niin ne voi tuoda Kristuksen luokse ja hän huomioitsee. Ensimmäinen Mooseksen kirja, sen luku 26, kerrotaan Iisakissa ja siitä, kuinka Iisakki sitten kaivasti uudelleen auki ne kaivot, jotka filistealaiset olivat tukkineet ja niin edelleen. Ja siellä jakeessa 24 hänelle sanotaan sitten sen kaiken keskellä, kun siinä oli ollut sitten monenlaista vaikeuksia ja sellaista, niin hänelle Herra ilmestyi ja sanoi näin. Ja Herra ilmestyi hänelle sinä yönä ja sanoi, minä olen sinun isäsi Abrahamin Jumala, älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi ja siunaan sinua ja teen sinun jälkeläisesi luvun suureksi palvelijani Abrahamin tähden. Ja jotenkin heti täällä Raamatun alkulehdillä tahdoo tuoda se, että kun Herra ilmestyi sinne ja sanoi, älä pelkää. Ja tämä Jumalan sana, se on voimassa tänäkin iltana sinun elämäsi kohdalle, joka koet elämässäsi pelkoa. Pelko on sellainen asia, kun se saa tulla ihmisen elämään. Se voi vaikuttaa sillä tavalla, että koko elämän se, että meistä tulee vähän toimintakyvyttömiä. Ja monta kertaa yön hetkinä tuntuu, kun sen pelon keskellä on, että ei unikaan tule. Elämän taistelut, myrskyt, monet tilanteet, jotka me kohtaamme, ne aiheuttavat meidän elämäämme pelkoa. Ja se on ihan luonnollinen asia, mutta jotenkin oikein koin, kun tämän Raamatun kohtien edessä olin tänään, että
Kristus tahtoo kaiken keskellä, kun me koetaan näitä, vapauttaa meidät sellaisesta pelosta, joka on sitonut niin meidän elämän, että se päivin ja öin on meillä. Joskus ihmisen elämässä voi olla sairautta. Eihän sairaus ole koskaan mukava asia. Ja monta kertaa ihminen voi pelätä sitä, että kuinka minulle käy. Mutta sen kaiken keskellä, vaikka me koetaan näitä, meillä on sairautta ja on kaiken näköistä, niin Jeesus Kristus on voimallinen vaikuttamaan sen, että hän poistaa meidän elämästämme sen pelon. Psalmi 91 ja 5 sanoo, et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta. Ja monta kertaa yöaikana tuntuu sellaiselta, kun ihminen yksin valvoo ja on niiden asioiden kanssa, ja kun pelko saa vallan, niin tuntuu että sellaiselta, että mitä tässä voisi tehdä, kunpa äkkiä tulisi aamu. Mutta Jumalan sana, psalmi lupaa, et pelkää yön kauhuja. Hän tahtoo vakuuttaa sinun elämääsi tänään, että meidän ei tarvitse pelätä mitään. Raamatulle on joka päivälle annettu lupaus, eli 365 kertaa. Älä pelkää. Älä pelkää. Se on lupaus meidän elämäämme. On myös 129 jaetta, missä sanotaan muun muassa näin. Älä pelkää. Älkää peljätkö. Eivätkä he pelkää. Ja niin edelleen. Ja kun nämä Raamatun jakeet ovat kirjoitettu, niin Jeesus Kristus on itse niiden takana. Hän huomioitsee, jos sinulla on hätä. Hän ei jätä huomioimatta sitä, jos sinä pelkäät. Evankeliumi Markuksen mukaan 5. luku, siellä kerrotaan synagogan esimiehestä, jonka nimi oli Jairus. Ja hän tuli Jeesuksen eteen ja kerrotaan, että hänen jalkojensa juureen meni ja pyyti häntä hartaasti, että voisitko tulla kotiani, että minun tyttäreni on vakavasti sairas. Hän on kuolemaisillaan. Ja kun luetaan sitä Raamatun jakeita eteenpäin, niin siinä tapahtuu erilaisia tilanteita. Jeesus on siellä kansanjoukon keskellä. Ja siinä tapahtuu erilaisia tilanteita. Ja näiden tilanteiden keskellä sieltä synagogan esimiehen kotoa tultiin sanomaan hänelle sitten, että älä vaivaa enää opettajasi, että nyt tässä kävi huonosti. Mutta siellä sitten sanotaan, että Jeesus ei ottanut edes kuullakseen, mitä sanottiin, vaan hän sanoi sille synagogan esimiehelle, älä pelkää. Usko ainoastaan. Ja Jeesus lähti sinne ja meni sinne synagogan esimiehen kotiin. Ja hän ilmestyi siellä niin voimakkaalla tavalla, että siellä sai kokea, tuo pieni tyttö sai kokea sen, jos ajatellaan, että hän kuoli, että hän nousi ylös sieltä. Ja mua niin puhutteli tässä se Jeesuksen, että monta kertaa me ajatellaan niin, että no onko Jeesukselle, että tämä mun pelko voi olla niin pieni ja mitätön ja sellainen, että onkohan Jeesus huomioinut sen. Hän huomioitsee sinut, kun sinulla on hätä. Hän huomioitsee sinut. Hän ei jätä sinua niin, että sinä jäisit yksin niiden kanssa. Hän pitää sinun elämästä huolen. Hän on samanlainen Jeesus, joka meni sinne tämän synagogan esimiehen kotiin, jossa oli hätä ja vaikka näytti siinä, että siinä tapahtui asioita. Mutta Jeesus tuli sinne ja hän huomioitsi hänet, kun hänellä oli hätä. Kiitos Jumalalle. Psalmi 94:9 sanoo, joka on korvan istuttanut, hänkö ei kuulisi. Joka on silmän luonut,
Hänkö ei näkisi? Hän kuulee meidän pyyntömme. Hän kuulee sinut, joka tänä päivänä pelkää. Hän näkee sinun elämäsi ja hän on voimallinen auttamaan. Ja Jeesus Kristus haluaa niin, että me voisimme elää vapaudessa ilman mitään pelkoja. Ja monta kertaa en tahdo sanoa sitä, että ne pelot tuntuvat tosi vaikealta, mutta monta kertaa me pelätään meidän elämässä sellaisia asioita, jotka eivät koskaan toteudu. Ja itsekin olen löytänyt itseni, en voi korkealta sanoa, että minä monta kertaa olen löytänyt ja pelännyt paljon kaikkia asioita ja ikään niin kuin jo omassa ajatusmaailmassani järjestetty, että näin siinä tulee käymään. Ja se on aiheuttanut pelkoa. Mutta Jeesuksella on valta ja voima ja on lupaus jokaiselle päivälle, älä pelkää. Hän näkee sinun elämäsi. Hän kuulee sinun hätäsi. Ja niin kuin ensimmäinen Mooses 15 ja 1 sanottiin, älä pelkää Abraham, minä olen sinun kilpesi. Jos sinun elämässäsi tuntuu tänä iltahetkenä, että olet ikään niin kuin sotatantereella, ja sinua vastaan tulee koko ajan niin voimakkaasti kaiken näköistä hyökkäystä, kaiken näköistä tulee sinun elämääsi, niin älä pelkää. Hän on sinun kilpesi. Hän on sinun kilpesi. Kiitos Jumalalle. Ja edelleen Raamattu sanoo, 5 Mooses 33 ja 27. Sinun turvanasi on ikiaikoin Jumala, ja sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Hän on meidän turvanamme. Hän kannattaa meidän elämäämme. Hän pitää meidän elämästämme huolen. Ja itse olen monta kertaa lukenut omaan elämääni tämän. Kyllä mäkin löydän itseni monta kertaa siitä, että koen niitä asioita ja näen sitä ja pelkään. Mutta niiden asioiden kanssa meidän pitää mennä Kristuksen luokse, ottaa tämä Jumalan sana ja lukea siitä meidän elämää. Meidän tulee ammentaa siitä ja kaiken sen pelon ja sen keskellä sanoa, olet luvannut, että minun ei tarvitse pelätä. Armahda ja auta, sinä näet ja sinä kuulet minun elämääni. Jesaja 41 ja 10. Sillä minä Herra, sinun Jumalasi, tartun sinun oikeaan käteesi, minä sanon sinulle, älä pelkää, minä autan sinua. Jumalan sanan lupaus tänä iltana sinun elämääsi. Hän tarttuu sinun käteesi ja hän sanoo sinulle, älä pelkää, minä autan sinua. Hän ei ole koskaan jättänyt omiaan pulaan. Hän on oikein erikoistunut siihen, että hän tahtoo auttaa sinua. Kiitos Jumalalle. Ja tänäkin iltahetkenä. Luota Jumalan sanaan, joka on iäti kestävä ja muuttumaton. Vaikka meidän ajatusmaailmamme näyttää monen näköiseltä, mutta me saamme luottaa tänäkin iltana. Meidän ei tarvitse pelätä mitään pahaa. Ja ilmestyskirjassakin, Raamatun viimeisessä siellä ilmestyskirjassa sanotaan, hän sanoo, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ilmestyskirja 1 ja 17, jakeen loppuosa. Älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ja hän sanoo, minä elän aina ja iankaikkisesti. Ja hänellä on valta ja voima. Hänellä on valta ja voima. Ja tänäkin iltana, sinä, joka olet elänyt niiden pelkojen ja niiden keskellä, yöllä olet kokenut sitä pelkoa. Jumalan sanan lupaus on sinun elämääsi, että sinun ei tarvitse pelätä. No, ehkä ajattelet, että no kyllä se on helppo sanoa. Vaikka hoit kuinka, että ja sanot minulle, että älä pelkää, niin mä silti pelkään. Mutta lähesty Kristusta. Hän itse vastaa sanastaan.
Lähesty häntä. Kumarru hänen jalkoensa juureen. Ja pyydä, että hän auttaa sinua. Ja hän ei isti hän kiellä. Niin kuin me Raamatun lehdiltä luimme. Joka on korvan istuttanut, hänkö ei kuulisi. Joka on silmän luonut, hänkö ei näkisi. Jeesus huomioitsee sinut, kun sinulla on hätä. Älä pelkää. Aamen. Jeesus, me kiitämme tänä iltahetkenä. Olemme saaneet olla sinun sanasi edessä. Kiitos Kristus. Me tahdomme tarttua sinun sanaasi. Me tahdomme tarttua tähän pelastusrenkaaseen, joka pelastaa meidät sieltä, kun me koemme, että me olemme elämän vaikeuksien keskellä. Kiitos, että nämä Raamatun lupaukset, ne ovat niin ja aamen. Vaikka meidän ajatusmaailmamme ja kaikki olisi niitä vastaan, mutta sinun sanasi ei muutu. Se on iäti kestävä. Kiitos, että sinä huomioitset jokaisen tänä iltana. Näet jokaisen tarpeen. Tiedät jokaisen sydämen kaipuu. Kristus, me kiitämme. Me ylistämme ja palvomme. Me kiitämme siitä, että sinun sanasi on kirjoitettu jokaiselle päivälle lupaus meidän elämäämme. Älä pelkää. Älä pelkää. Ja niin kuin tämä mies, jolla oli hätä siellä, joka lähestyi sinua, sinä autoit häntä. Sinä menit sinne kaiken keskelle, ilmestyit. Kiitos, että meillä on lupa odottaa tänäkin iltana, että sinä autat jokaista, jolla on hätä tänä iltana, joka pelkää, Kristus kallis, ilmesty veresi voiman kautta. Kiitos Jeesus, me luotamme sinuun, me luotamme sinun sanasi, me luotamme siihen, kun sinä olet sanonut, että sinä olet ensimmäinen ja viimeinen. Kiitos, että ne sanan lupaukset, joita me luimme, me saamme ottaa ne meidän elämäämme. Jumala rakas, kiitos, me kiitämme, me ylistämme sinua. Näet jokaisen rukousaiheen, joka tuonne kommenttikenttään on kirjoitettu. Mä rukoilen jokaisen rukousaiheen puolesta tänä iltana. Kiitos, että sä ilmestyt ja autat. Sä kohtaat jokaista sinun omaasi, kenellä on hätä. Armahda Jeesus. Näet jokaisen perhekunnan, joka kaipaa sinun ilmestymistäsi ja armoasi. Auta ja siunaa. Kiitos, että sä et kenenkään ohitse kulje. Kiitos, väkevä mestari. Näet jokaisen, joka sairastaa tänä iltana. Ilmesty parantajana. Jeesus, jos joku kokee tänä iltana, että on asioita, jotka painavat sydäntä, on tullut syntiä, kiitos, että sinä annat anteeksi. Sinun veresi on voimallinen puhdistamaan ja armahtamaan. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, että sä olet täällä meidän keskellämme. Armahdat ja autat, siunaa meidän maatamme ja siunaa Jeesus kallis, että oikein voisi tämä korona lähteä täältä. Armahda ja auta. Kiitos väkevä mestari, me kiitämme sinun nimesi ja veresi valta, suuruutta ja voimaa. Olkoon sinun nimesi ylistetty ja kiitetty, pyhä kaikkivaltias Jeesus. Kiitos, että armahdat ja autat, etkä kenenkään ohitse kulje tänä iltana. Isä Jeesuksen nimessä, taivaallinen Isä, olkoon sinun nimesi ylistetty ja kiitetty, nyt ja iankaikkisesti. Amen, amen. Vielä tämän tilaisuuden päätettyä, niin katson tarkasti ne rukousaiheet, jos sinne kommenttikenttään on tullut, ja niiden puolesta me rukoillaan sitten vielä. Tulevana sunnuntaina, ystävän päivänä, meillä on kello 13 täällä tilaisuus. Tuossa tilaisuudessa kuulemme paljon henkilökohtaisia todistuksia ja musiikkia. Tervetuloa mukaan.
seuraamaan ja kiitos kun olit mukana seuraamassa tätä tilaisuutta täältä. Nyt tähän loppuun vielä me otamme yhden laulun ja tuohon lauluun sitten me päätämme tätä tilaisuutta tänä iltana. Jumalan runsasta siunausta sinun elämääsi. Aamen.